Stopista! Hyvää raitaa! Sporttistopissa tänään haasteena arabialainen, jonka ottaa vastaan jymy. Kyse ei ole siis arabialaisen ihmisen tai arabialaisen hevosen vastaanotosta. Mistä on kyse? Se selviää kohta. Jymy on Nurmistadionilla valmiina arabialaiseen. Katsotaan, miten käy. Jymy valmistautuu. Jymy ottaa vauhtia ja tekee arabialaisen. Yleisö puhkeaa raikuviin aplodeihin. Upea suoritus. Katsotaan vielä, mitä oikein tapahtui. Jymy ottaa vauhtia. Hyppää vasemmalla jalalla. Oikea jalka tulee alas ja jymy kääntää oikean kylkensä kohti menosuuntaa. Samalla hän tuo oikean käden eteensä maahan. Vasen jalka nousee ylös. Jymy ponnistaa oikealla jalalla. Oikea jalka nousee ylös ja vasen käsi tulee maahan. Huomatkaa, jalkojen ollessa ilmassa jymy kääntää jalkaterät kohti menosuuntaa ja tulee tasajalkaa polvista joustaen alas. Rintamasuunta on kohti tulosuuntaa. Hieno arabialainen! Näin selvisi, että mistä arabialaisesta on kyse. Jymy päihitti arabialaishaasteen 1-0. Katsotaan vielä, miltä arabialainen näyttää edestä. Jymy ottaa vauhtia ja tekee arabialaisen. Yleisö taputtaa onnistumiselle. Katsotaan vielä hidastus. Jymy ottaa vauhtia ja ponnistaa vasemmalla. Oikea käsi tulee maahan. Huomatkaa, jymyn kylki osoittaa nyt eteenpäin. Keskivartalo on tiukkana. Jymy tuo vasemman käden sivuun maahan, jotta saa käännettyä rinnan eteenpäin. Jymy työntää käsillä itsensä ylös ja tulee tasajalkaa maahan polvia joustaen. Mahtava suoritus! Jymy peittosi Sporttistopin arabialainen haasteen 2-0. Arvaatko jo? Kyllä! Sporttistopin arabialainen haaste lennähtää sulle! Rohkeasti siis kokeileen! Ei tarvitse olla täydellinen! Ja kun onnistut, lähetä kuva tai video sun arabialaisesta Sporttistoppiin! Lisäohjeet löytyy Galaxin netistä yle.fi/Galaxy. Tai käy kurkkaamassa muiden haastevideoita samasta osoitteesta, eli yle.fi/Galaxy. Jos arabialainen luonnistuu, niin kokeilepa juoksusta. Raidoilla nähdään!